Koulu alkaa, pitää mennä kouluun. Ja onneksi mä en ollut tänään myöhässä. Äitini käyttänyt myös vaatteet valmiiksi. Katsotaan mitä täällä on. Tämmönen kaunis designer. Korutaan kaunis. Tämmönen korvaa kuitenkin. Ruotaan näpälä. Valmis päivään. Mennään syömään. Wow. Paljon ruokaa. Miksi toi tippu? Näinhän sama. Otetaankohan me tämmönen limsa? Joo, otetaan. Ja otetaan tämmönen aamukeksi. Vielä kun tää on mikrossa, täällä ei katso olla kyllä on pinkki. Vielä tää pois. No, tule. No, lähdetään nyt. Noin. Äiti on laittanut mulle jotain vaatteita tähän. Mä valitsin ihan itse. No, mä ainakin siis voisin kokeilla tätä. Koetaan vielä täällä. Ja nää molemmat. Mä kokeilin. Otan ton tosta pois. Ja harjaan ihan kohta. No. Mä kampaan. Haija. Kammattu. Pikkusisko, onko se hereillä? Jaa. Äiti sanoi, että mulle tuu tehdä sulle aamupalaa, jos äiti itsekin nukkuu tuossa. Jee. Mennään alakertaan. No. Mä haluun limsaa. Et sä juoda limsaa ja muroja. Ok, mä laitan sulle. Ai. Mehua ja muroja. Okei, mä laitan. Voiko sä ite kaataa murot tuosta muropatista? No en todellakaan. Palvelija. Mä laitan. Palvelija.